by the way, jos kuolee, niin tästä tulee muna, jonka se sitten se syntyy uudelleen, jos se annetaan olla vähän aikaa tuomatta sitä. Juu, paras se muuten. No niin, katsokaa, just tommotti noin. Ja jos ei tuho, niin se olisi tullut uudelleen, mutta nyt se tuhoski sen. Oho, toi on pistänyt eliksiiripumpuun, en mä huomannut sitä. Pistää myös hyöväripomu. Niin se, mitä mä oon käyttänyt tätä, mä vaan en oo sanonut sen nimeä. Noniin, boom, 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 tukki, boom. Electrizard. Ei jää. Goddammit. Tää on hyvä velholle. Tää on evoluutio, eli siis kun toi kilpi rikkoutuu noin, niin se heittää kaikki vähän kauemmas. Se vetää elämää. Phoenix.